No niin, tervetuloa Kilman Kossun 07, ja nyt tehdään tätä Outlast 2. Aha, mulla että... Sori. Toisen kuulokkeen, mä olen täällä koululla taas. En tiedä miksi. Fucking hell. Mitä täällä on? Okei. Suljetaan tuo ovi. Pääseekö tänne? Olisiko täällä jotain? Se on tietenkin lukossa. Täällä. What? Patteri. Yes. Yeah, boy. Mites tänne? Ja sekin on lukossa. Toi ovi. Noita ovia ei voi avata. Minun pitäis mennä. Tänne. No ei tännekään. Come on, peli, kerro mulle minun. What? Jessica. What? Voi vitsi, joku vesi. Oh god. Jess. Mitä? Mitä toi on? Tuo hentai monster. Voi oli! Lyö mua! Hei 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 hei! En mä haluu mitään parran leikkuuta! Tee mene pois! Au, miten mä tänne päädyin? Pitäis mä oikeesti juosta? Mun pitää juosta tässä nyt jo! Ei kiva! Miss mä oon? Ei tämä ole kiva, what the fuck? Mä vaan tuu... Ei se kiitä nyt takaisin. Löyä mua. Ei. Ei. Pide pois, saakeli! Kipe. Kertästä. Mä voin ihan rauhallista. Hold to heal, en mä hii. Tänne. Minä mä oon menossa. Oh, mä ois pitänyt lukia tossa! Consume the flesh. It's fast and well. Or let the bones be burned. Minä mä menen? Come on! Tää ei oo reilua. Sä vaan niinku heität mut suoraan tommosen keskelle. Niinku... What? Siin niinku tulee vaan, aah sä et täällä koulua, sit yhtäkkiä vaan tyyppi tulee ove. Ja sitten jatkuu heti uudestaan ja voiks mä äkkiä mutta muista sulkea näitä ovia, mutta miksi mä nyt tekäs? Kävele, kävele, kävele. Alas. Onks lukko, lukko? Haha, käydä, catch a bitch. Minne mä olen menossa? Tänne. Se avaa sitä ovea. Niin mä katson taakse. Mene äkkiä. Jos mä mennään noin lujempaa. Nyt se taisi päästä läpi. Mutta ei se nyt tiedä minne mä menin. Kai. Aa, tänne. Mä olen, että mä menin vasemmalle teistä. Saakeli se tyyppi tulee mun taakkaan. Mitäs täällä placeissa on? Hetkinen, tää on se kaivo, missä mä olin. Moro. Mitä äijä? Vittu sun kans. Minne mä meen? Fuck you guys! I'm going home! Patteri. Avas. Mene sitä! Eestä! Eestä! Yksi lyönti! Mä kuolen! Minne mä meen? Mä en tiiä. Okei, minne mä tästä meen? Niinku, ois... Yritäks mä tulla kaivoon? Kaivoon. Aaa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 
Ahaa, parkour. En voikaan. Moro! Ei mene pois. Tää vähän kierrellä kaarella. Tänne. Ei vittu, et tapaa mua. Et, minne mä menen tänne? Tänne place, joo tänne. Mennään tänne. Heippa. Mä en halua pysähtyä. Ikkunasta ei. Mä olen tämä laatikko. Älä tuu tänne. Okay, mä en näe tämän laatikon takaa. Olisikin vaan nähdä sille, minne mä meen. YOLO. Tästä ovesta ulos. Onks tässä lukkoa? On. Nyt pitää muistaa niitä lukkoja laittaa. Ja se on tietenkin lukossa, kun siinä on lautoja. Aa, pitää varmaan mennä alas. Fuck! Olisiko täällä batterit? Kai, mistä mennään takaisin? Ja sit siinä oven takana jo. Oh, parkour! Tännehän me mennään. Hyvä, sulle se oli hiljaa. No voi se on mennyt! Mitä mihin mikä tää ääni on? Menen yäkkiä tää! Täältä ois kammo, jos on ahtauden kammo. Tämä ei ole kivaa. Tuleeko se oikeesti täältä? Tuut se tuu. Mä lähin. Mikä tää? Vikku saklin törmä. Minä mä nyt... Toivottavasti sieltä ei tuu niitä. Maissa maa alla. Haloo. Ei sit. Piiloudu. Okei, muistetaan tuo. Interact. Nice. Okei. Vielä on varmaan patterin. Mä aika paljon löytänyt patterin. Mä oon ihan pihalla, missä me mennään. What the fuck is this? Yep. The fuck is this? Ah shit. What the fuck? Tyypille uee! Joo, en vaan kietää. Mä en nyt ehdi. Tämä on parempi kuin kietää. Ketään näin pelottavaa. Tuolla ei oo niitä uee tyyppejä. Mikä vittu näin? Joo. Give up. God knows what I have done. Okei. Okay. Aika hyvin edistynyt. Tää, joskus tää peli on vähän tuntuu, että on epäreilu. Niin. Missä me nyt vetää? Ollaan jonkun kämpässä. Kai. Ollaanko me jonkun kämpässä? Pakko kai varautua siihen. Fuck. Ne varmaan vieläkin. Oo no! Avata tää! Ei avatakaan, koska ne on siellä toisella puolella! Minä mä menen? Lukitse. Yläkertaan! Mä oon varma, et ne on ne yläkerran jätkät! Kaapistakin ne tuhkat syö! Ja tuhkat kuppiin jättää! Kuivan muonat! Au. Tänne varmaan. Olen kyllästynyt pelkäämään. Siis nukun pistoolin alla. Pitun läski. Et. Au. Au.
Ei kuuli, ei kuuli. Mistä me nyt jatketaan? Mistä en tänne oo? Teillä on wallhacksit. Teillä on wallhacksit, te tiedätte missä mä oon. Okei, minä mä tästä menen. Tänne, ei varmaan, mä varmaan menen sinne minne mä olen menossa. Etnä! Mä oon John Cena! John Cena! You can't see me, bitch! Siitä oli! Mene, mene, mene! Oh no! Ryömi, herran jumala! Se mitä taaperina on pitää, niin kannattaisi vähän kehittyä ryömi konttaa. Me tein jotain. Oh, se kutittaa mun varpaita, mä tunnen sen jo. Persa, älä puukata mua. Oh no! Harry Potter. Harry Potter on parempi, kipe siitä ikkunasta. Mä olen ulkohuussissa. Riko se! Paskapaikka! Tekee... Oh no no! Mene, mene, mene! Oh no, hold to heal. En mä... Eiks mä? Okei, se on tarpeeksi. Mene äkkiä. Tää on tosi semmoista, pitää joka kai josta karkuu. Et mennä. Onks mä nyt turvassa? Onks mä nyt turvassa? Veikkaa, että mä oon nyt turvassa. Okei, sinne mä oon mennyt piiloon. Täällä on joku häkki. Toivottavasti se on koirahäkki. Mä vaan toimin. Missä mä nyt te oon? Nää mä huomaan nää. Nice. Kota. He's in the house. Jep, pian me tämän kiinni. Aka. Mä en yhtään tiedä mitä mä teen nyt. Täällä oli joku ovi varmaan. Jep, täältä me lähdetään pois. Mulla loppuu patteri. Voisi varmaan ladata nyt. Huhuu. Oh fuck. Hyvä, sä nukut. Ainakin mä toivon, että sä nukut. Pääsin kiipeä tästä. Ei sitten. Aa, tää pitää olla. Okei. Okay. Tämä on taas tämmöstä jumalan palvomista. No, okei, mä kuvaan tätä sitten. Tai en. Okei, okay, lag. Tää, vitsin, kaikki. Tää on kiva. Mä olen taas jossain koulu. Jossain tämmössä koulussa. Mä muistan, se Epula oli tämmönen place. Just tämmönen place. Don't be afraid you're going to heaven. Okei, okay, älä pelkää, sä menet taivaaseen. Kiva. Joku valo vai onks se vaan asunut ikkunavalo? Mä mennään siis tänne ylös. Paljon mä oon pelannut? 15 minuuttia kai. Mitä mitä? Okei. Okay. Pitäis mun tulla ulos? Mä en tiiä. En mä nyt tonne uudestaankaan jaksa mennä. Missä mä nyt vetän? Jaa. Täälläkin on joku paperi. Nallekarhu kirjoittanut minulle, että Miss Carson, I could not tell you what. Okei, okay, tuolla on hyvä tämmönen. Ei, se kirjoittaa väärin. Intissä. Jee. Yeah. Me keinutaan, keinutaan. Dödid eteen ja taas. Haluan lopettaa tämän pelaamisen. Tänne. Tämä. I'm smart. Jee! Päästään aika hyvin eteenpäin tässä pelissä. Oo, sakka!
Haluatko mä kiivetä? Vittu se meni. Aa, mä oon nyt täällä. Nice. Vielä vähän aikaa voisiko pelailla. Tonne ei pääse. Täällä on piiloutumistynnyri. Okei, muista. Älä. Tule tänne. Älä mene kenenkään tyypin luo. Minne mä oon menossa? En mä tiedä. Täälläkin joku lappune. Okei. Okay. Tuolla on jotain. Joku valo vaan. Oh, batteri. Okei. Tää on tosi laaja alue. Niin mä en tiedä, että minne mun pitäis mennä. Fuck. Mikä vitun kitarasolo toi oli? Hiljaa. Hiljaa. Kellotkaa johtamaan, ettei mitäs mennä. Jos me tänne mennä. Ali, hide, okei. Okay. Tänne. En tiedä, mutta ehkä mä etän tähän. Joo, ja ne, jotka on varmaan kattonut jotenkin muiden, niin voi vähän auttaa mua, että mitä mun pitää tehdä. Ois kiva. Niin. Mutta jos tykkäsit, niin tykätkää, tilatkaa kanavansa tähän lisää. Mä oon Kossu 07, moro, loppureihäys.